Juna Kim. 22-vuotias eteläkorealainen olympiavoittaja, maailmanmestari aikanaan ja nyt siis, kuten todettua, paluu arvokisajäille 2 vuoden tauon jälkeen. Jatkoi siitä käytännössä lyhytohjelmassa, mihin aikanaan jätti. Oli huikea, ylivoimainen johto, mutta näemme Kostnerin ja Asadan komeat suoritukset. Mikä on Juna Kimin vastaus? Se selviää nyt. No siinä nähtiin Juna Kimin vastaus, eli kolmoisluts, kolmoistulppi yhdistelmällä hän aloittaa. Ja täytyy sanoa, että nämä Juna Kimin hyppyyhdistelmät, ne ovat pitkiä ja kovalla vauhdilla tehtyjä, vie melkein puolet tästä kentästä. Ja kolmoisflip myös vakuuttavasti. Kolmoissalkkova. Täydellistä. Kolmoisluts. Yhtä lailla voisi sanoa täydellisellä laadulla. Ja kaksoisaksel, mihin Juna yhdistää tämän kolmen hypyn yhdistelmän. Kolmoissalkkova, kaksoistulppi. Eikä horjahdustakaan eikä pienintä kauneusvirhettäkään näissä hypyissä, joka on kyllä ihan erityistä. Kaksoisakseli loppuu vielä. Tähän ei ole mitään lisättävää. Katsellaan ja kuunnellaan ensin yleisön reaktiot. Ja pitää sanoa, että jos sanoin
lyhyt ohjelmasta vauni, en tiedä mitä sanon tähän, että sanat loppuu. On varmaan vaan hiljaa. She's back, niin kuin Pohjois-Amerikassa sanottaisiin tiivistäen, mutta siinä se tiivistyy. Hän on takaisin huipulla, ylivoimainen tänään, Yuna Kim, Etelä-Korea. Käsittämätön suoritus, 2 vuotta pois arvokisoista ja nyt 2 täydellistä virheetöntä luistelua. Upea tapa huipentaa nämä Ontarion maailmanmestaruuskilpailut, upea tapa lopettaa erittäin laadukas naisten vapaa-ohjelmakilpailu. Näimme hienoja suorituksia yksi toisensa jälkeen, näimme draamaa, Karolina Kostnerin vaikeudet ja sieltä nousu. Kakkoseksi nyt sen voi sanoa, koska eihän tätä naista pysäytä kukaan tällä hetkellä, kun hän on iskussa, kun hän on vireessä. Yuna Kim palaa valtaistuimelle. Hän on tämän iltapäivän kuningatar. Niin kuin sanoit, oli kyllä mieletön naisten vapaa-ohjelmakisa ja tähän helmeen oli kyllä mahtava lopettaa. Voisi kyllä Junasta sanoa ihan, että hän on niin erityislahjakkuus näissä. Ensinnäkin nämä hypyt, ne on ihan huikeen pitkiä ja korkeita ja kovalla vauhdilla tehtyjä. Ja varsinkin tämä laatu, millä hän pystyy tekemään tämmöisen 4 minuutin suorituksen. Ei pienintäkään kauneusvirhettä, se on kyllä ihan uskomatonta. Se on. Ja tässä jo hieman enemmän ehkä lyhytohjelmassa vielä näki, että hän on aika keskittynyt paluuseen ja semmoinen hurmos ehkä siitä jäi, mutta tämä ohjelma kyllä sisälsi myös sitä toista puolta. Eli kyllä voi sanoa, että Yuna on takaisin kisassa mukana. Huikea veto tähän loppuun. Tätä herkkuahan on tarjolla sitten vielä myöhemmin tänään TV2:ssa iltasella. Mukana loppunäytös, jossa mukana muun muassa tämä nainen Yuna Kim, maailman parhaat jäätanssijat Patrick Chan ja kaikki huiput. Silloin kannattaa kyllä mielestäni vaivautua vielä vastaanottimien ääreen nautiskelemaan kauden viimeisestä taitoluistelulähetyksestä. Kausi on ollut pitkä, Grand Prix-sarjasta alkaen arvokisat. Ensi syksynä sitten taas jatketaan ja jos oikein muistan, niin Finlandia Trofista eteenpäin mennään pitkin syksyä. Mutta nyt nautiskellaan näistä 148 pistettä. 15 pinnaa parempi kuin kukaan muu tässä vapaa-ohjelmassa. Se on mykistävää ylivoimaa. 218,31 yli 20 pisteen erolla. Hän palaa ykköseksi maailmanmestariksi toista kertaa urallaan. 2 MM-hopeaa, olympiavoitto. Siinäpä se tiivistetysti on. Karolina Kostner taisteli upeasti, ei luopunut helpolla mestaruudestaan, on nyt MM2. Hieno kausi siis hänellä, Euroopan mestaruus, MM-hopea. Ja tämä kisa myös alleviivasi sitten Mao Asadan paluun aivan terävimpään huippuun. Uusia mielenkiintoisia.